Minunkin puolesta lämpimästi teille kaikille tervetuloa tähän tilaisuuteen. Tuntuu mukavalta, kun on väki lähtenyt liikkeelle ja on tällä tavalla eri-ikäistä porukkaa nyt tässä paremman arjen positiivisen energian illassa. Jani tuossa kertokin, että tämä on meille toinen, itse asiassa tämä on kolmas. Kennetti piti nuorille erikseen silloin vielä tämmöisen samanlaisen illan. Ja kun mä kiitän teitä siitä, että olette antaneet aikaanne ja osoittaneet mielenkiintoanne ja ajattelen niin myös, että tukeanne sille, että olette tähän tilaisuuteen tulleet, niin kiitän teitä ja sitten kiitän hyvää ystävääni Kenneth Österbergia. Me ollaan noin 10 vuotta tehty hyvää yhteistyötä ja monia yhteisiä juttuja vedetty läpi ja siksi uskallan sanoa jo tässä vaiheessa, että meillä on tulossa silläkin tavalla ikimuistoinen ilta, että Kennetti ei jätä ketään kylmäksi. Paremman arjen kampanja on nyt kestänyt jo uskomattomalla tavalla, voidaan näin todeta, niin liki 2 vuotta. Eli 2 vuotta sitten on pidetty aloitustilaisuus tuolla Vesalassa. Siellä oli noin 100 ihmistä paikalla ja silloin startattiin liikkeelle ja on semmoista alustavaa kampanjaa käyty. Ja tässä on monenlaisia vaiheita ollut tässä meidän kampanjassa. Tilaisuuksia on tosiaan ollut yli 180. Se tuntuu kyllä itsekin, kun ajattelee jälkeenpäin, että miten niitä voinutkin olla niin paljon, mutta kyllä me tuolta kalenterista kun katsottiin, niin 180 vähän reilu mitä on ollut. Tuhansia ihmisiä on tavattu ja jututettu ja kerätty sitä tietoa ihmisiltä kentältä, että mitä nyt ajatellaan tästä meidän yhteiskunnallisesta tilanteesta, mitkä ovat ne keskeiset asiat, joita täytyisi nostaa nyt esille yhteiskunnallisessa keskustelussa. Se alustava kampanja on ollut sillä tavalla tärkeää, tämä tiedon kerääminen. Sieltä on muodostunut sellainen punainen lanka, jota sitten tässä on lähdetty viemään eteenpäin. Mutta täällä on teitäkin, joita en ole tavannut koskaan aikaisemmin, ehkä kasvatusta ei tunneta, niin mä kerron vähän lyhyesti itsestäni. Eli on 47-vuotias oululainen suurperheisä. Meillä on 13 lasta. 2 lapsista on jo perustanut oman perheen. Meillä on 3 lastenlasta. Sillä tavalla eletään hyvin tämmöistä elämäntäyteistä elämänvaihetta. Siitä tietysti tulee tarkastelupinta sitten perheiden elämään ja lapsiperheiden asioihin ja ne onkin minulle hyvin tärkeitä asioita, joita olen halunnut tässä kampanjassa pitää esille. Tervetuloa. Minä olen koulutukseltani sairaanhoitaja. Työhistoria on se, että mä olen toiminut 90-luvun sairaankuljetusyrittäjänä tuolla Ylikiimingissä. Silloin olen opiskellut sairaanhoitajaksi. Se hoitaja-identiteetti on aika vahva osa minua edelleen. Yrittäjä on ollut ja ollaan oltu vaimon kanssa yrittäjiä 23 vuotta. Meillä on ollut useampia yrityksiä ja nyt meidän yritys on palvelualalla. Tehdään tämmöisiä omakotitalojen lisälämmöeristyksiä. Muutamia kymmeniä työntekijöitä on. Yrittäjyys on myös vahva osa minua. Paremman arjen kampanjan teemat on jaettu 3 tämmöiseen tärkeään osa-alueeseen. Lasten, nuorten ja perheiden hyvinvointi ja tulevaisuus ikääntyviä unohtamatta. Uusia työpaikkoja ja yrittäjyyden edellytyksiä. Ja sitten 3. kestävät arvot yhteiskunnan perustana. Mutta tässä kampanjan aikana on ollut tämmöisiä monenlaisia vaiheita. Muun muassa niin kuin tiedätte, on minun puolue tausta on vaihtunut, joukkue on vaihtunut, missä näitä asioita viedään eteenpäin. Nämä asiat on nähty niin tärkeäksi, että tämmöisiä isoja ratkaisujakin on sitten tässä matkan varrella tehty. Se tukiporukka, joka alun pitäen lähti viemään tätä kampanjaa eteenpäin silloin 2 vuotta sitten, on säilynyt aika lailla sama. Lisää siihen on tullut kyllä väkeä kovasti. Ja minulla on tässä nyt ilo todeta, että kun voi tuota omaa tukiryhmää ja tukijoukkoa, joka koko ajan kasvaa ja laajenee, niin kehua sillä tavalla, että meillä on äärimmäisen
hyvä ja osaava tukiryhmä ja innostunut ja sitoutunut. Tässä on jo ihmisiä mukana, jotka on tehnyt 2 vuotta aika kovasti töitä. Kun näitä paremman arjen kampanja-asioita nyt viedään sitten eteenpäin ja yhteiskunnalliseen keskusteluun, niin on ollut mukava huomata, että ne teemat ja asiat, mitä tässä on pidetty esillä, niin ne saa sillä tavalla ihmisistä kovasti vastakaikua. Me eletään semmoisessa ajassa, että näitä yhteiskunnan perusteita ja perustaa ja näitä kestäviä arvoja, joiden varaan tätä yhteiskuntaa on rakennettu, niin niitä nyt voimakkaasti kyseenalaistetaan ja haastetaan. Sen takia on tärkeää, että me otetaan rohkeasti esille niitä asioita, jotka meille on tärkeitä. Kun yhteiskunnassa tehdään päätöksiä, niin kaikkia päätöksiä pitäisi minun mielestä peilata sillä tavalla lasten ja nuorten ja perheiden elämää, että millä tavalla ne päätökset nyt, tänä päivänä ja tulevaisuudessa vaikuttaa lasten ja nuorten elämään. Tällainen lapsi- ja nuorisoarviointi olisi hyvä tehdä aina kun päätöksiä tehdään. Mulla on semmoinen tunne, ja faktaakin siitä, että nyt kaikissa päätöksissä ei kyllä ole otettu sitä huomioon. Se ei tarkoita sitä, etteikö me jouduta tekemään yhteiskunnassa kipeitä päätöksiä. Me eletään varsin haasteellista aikaa myös talouspuolella. Suomi velkaantuu. Meillä on työttömiä satoja tuhansia. Eikä tämä meno näytä nyt sitten oikeavan. On suuri huoli siitä, minkälaisessa kunnossa tämä yhteiskunta jätetään meidän lapsille ja nuorille, jotka aikoinaan siitä kantavat vastuun ja myös sitten sen laskun, mikä siitä seuraa. Sen takia, kun vaalien alla ehdokkaat puhuvat monenlaisista hyvistä asioista, on tärkeää, että niistä puhutaan, niin on tarpeellista muistaa se, että mihin meillä on varaa. Että me ei vastuuttomasti voida esittää, että tuohon ja tuohon enemmän ja enemmän, jos meillä ei ole selkeästi näyttää, että se taloudellinen satsaus tuo säästöjä jostakin muualta. Kun puhutaan perheiden tukemisesta, niin siellä tämmöinen keskeinen asia on ennaltaehkäisevyys. On kuntia, jotka ovat tehneet tällaisia kokeiluja, että perheitä ja perheiden jaksamista on tuettu kodinhoitajapalveluilla. Ja on sitten seurattu sen vuoden aikana, että mitä ne taloudelliset satsaukset sinne kodinhoitajapalveluihin sitten saavat aikaiseksi. Ja on pystytty toteamaan, että ne ovat tuoneet vastaavasti sieltä lastensuojelumenoista niin säästöjä enemmän kuin näitä satsauksia on jouduttu tekemään. Sen takia minä olen pitänyt kovasti tässä kampanjassa esille sitä, että meidän pitää saada kodinhoitajat takaisin tukemaan lapsiperheitä tiukoissa, ennalta arvaamattomissa tilanteissa. On sairautta ja niin edelleen. Sellaisessa tilanteessa pitää pystyä yhteiskunnan tukemaan paremmin kuin tähän mennessä on tuettu. Perheiden hyvinvoinnista voitaisiin puhua paljonkin ja mielellään keskustelun tämän tilaisuuden jälkeenkin niistä asioista, mutta menen sitten tähän toiseen teemaan, joka on yrittäjyyden edellytyksiä ja uusia työpaikkoja. Niin kuin totesin tuossa, niin meillä on satoja tuhansia työttömiä. Nyt puhutaan paljon yrittäjyyden edellytysten parantamisesta. Kun minä olen yrittäjä, niin minusta tuntuu mukavalta, kun puhutaan nyt paljon yrittäjyyden edellytysten parantamisesta ja yrittäjien arvosta tässä yhteiskunnassa ja siitä, miten yrittäjyyden kautta Suomi saadaan nousuun. Se on hyvä asia, että siitä puhutaan. Mutta puheet eivät riitä, tarvitaan tekoja. Minä olen yrityksissäni työllistänyt näiden 23 vuoden aikana noin 500 ihmistä. Minulla on käytännön kokemusta siihen, että mitä tarkoittaa, kun palkataan työntekijä yritykseen. On myös käytännön kokemusta siitä, että minkälainen kynnys on palkata työntekijä. Yritykseen ei koskaan palkata työntekijöitä sen takia, että on mukava palkata työntekijöitä, vaan se perustuu siihen, että yrityksessä tarvitaan se työntekijä johonkin tehtävään. Nyt tässä yhteiskunnassa on se tilanne, että yrityksissä ei ole tätä tarvetta riittävästi.
Ei ole niitä tehtäviä riittävästi. Ja sehän johtuu siitä, että silloin ne tuotteet ja palvelut eivät käy kaupaksi. Meillä ei vienti vedä. Meillä on suuria ongelmia siinä, että vienti ei vedä. Miksi ne suomalaiset tuotteet eivät käy kaupaksi ulkomailla? Te sen tiedätte. Puhutaan kilpailukyvystä. Ne tuotteet, niiden valmistaminen täällä Suomessa maksaa esimerkiksi enemmän kuin 20% enemmän kuin vaikkapa Saksassa, Tanskassa, Ruotsissa. Ja tätä yritysten kilpailukykyä meidän pitäisi pystyä nyt parantamaan. Tekemään siinä semmoisia konkreettisia toimia, että nämä tuotteet menisivät paremmin kaupaksi tuolla. Se tarkoittaa sitä, että meidän pitää tällaista kustannuspuolta pystyä siinä yrityksen kustannuksissa niin tarkastelemaan, mitkä asiat siihen vaikuttaa. Me tiedetään, mitkä siihen vaikuttaa. Logistiset kustannukset, rahtikustannukset, me ollaan syrjäinen maa, täällä on pitkät etäisyydet. Siihen vaikuttaa materiaalikustannukset, mutta merkittävällä tavalla siihen vaikuttaa työvoimakustannukset. En tarkoita sitä, että palkkoja pitäisi alkaa polkemaan, mutta tämmöistä paikallista sopimista pitäisi pystyä lisäämään. Nyt meillä on semmoinen tilanne, että joku yritys on vähän vaikeuksissa ja siellä tämä yritys ja työntekijät sopivat, että me voitaisiin vähän joustavoittaa ja me saataisiin kustannustehokkuutta tällä tavalla ja työntekijät vähän liisisi tietyistä asioista ja niin edelleen. Niin kun siellä on löytynyt tämmöinen sopu, niin ammattiyhdistys tulee ja sanoo, että ei onnistu. Ei näin voi tehdä. Tässä on iso ongelma. Näitä pitää rohkeasti pystyä pitämään esillä näitä asioita. Tämmöistä paikallista sopimista pitää pystyä mahdollistamaan enemmän tulevaisuudessa. Sitten muutaman sanan sanon siitä, että kun joku aloittaa yritystoiminnan. Minun sydäntä lähellä on kaikki ne nuoret, jotka haluavat alkaa yrittäjiksi. Yrittäjyys on mahtava juttu, se on innostava juttu. Se on rankka laji, mutta se on äärimmäisen palkitsevaa. Siinä saa itsensä laittaa todella likoon. Ehkä tässä meidän kampanjassa, kun joku on sanonut, että miten siinä on noin valtavasti noita tilaisuuksia ja miten siinä mennään noin kauhealla tohinnalla eteenpäin. Ehkä tässä on jotakin semmoista yrittäjyyttä tässä meidän kampanjassa, joka on vähän heijastunut tähän. Sellaista se yrittäjyys on. Katsotaan sellainen päämäärä ja visio ja tavoite ja sitten lähdetään sitä kohti painamaan. Painetaan sitä kohti, vaikka tulisi vähän räntääkin välillä ja vastatuulta. Ja sitä on tässä kampanjassakin tosiaan tullut. Siksi minua lämmittää valtavan paljon se, että tänne on tullut tänä iltana paljon ihmisiä. Tässä meidän kampanjassakin on tapahtunut tämmöinen läpimurto tässä ihan viime aikoina. Nyt tähän kampanjaan tulee koko ajan ihmisiä paljon lisää ja minulle soitetaan päivittäin soi puhelin, että mitä minä voisin tehdä tämän paremman arjen kampanjan eteen. Että tässä on niin positiivinen vire ja kovasti mennään tässä eteenpäin. Ja se on tämän koko porukan ansiota, että näin on päässyt käymään. No niin, kun joku sitten alkaa yrittäjäksi ja tekee tämän hienon päätöksen, niin se yrittäjäksi alkaminen ei ole kovin helppoa. Mulla on ihan lähipiiristä kokemusta siitä, että itse olen aloittanut yrityksen useamman kerran ihan nollasta, mutta sitten tässä omassa lähipiirissä on ihan vasta ikääkin sellaisia tilanteita, että on joku aloittanut yrittämisen, niin se on aika vaikeaa. Täytät papereita ja selvittelet asioita ja käyt siellä ja käyt täällä ja sillä tavalla siinä saattaa se into alkaa pikkuhiljaa hiipua. Meillä pitää olla yksi ainut paikka, johon otetaan avosylin vastaan, kun joku on tämmöisen yhteiskunnan kannalta ja sen yksilön kannalta tehnyt hienon päätöksen alkaa yrittäjäksi, niin otetaan avosylin vastaan, että oletpa tehnyt mahtavan päätöksen, että nyt me autetaan ja tuetaan sut liikkeelle. Sitä on oikeasti aidosti yrittäjyyden tukeminen. Ja niitä palveluita meidän pitää tässä yhteiskunnassa pystyä kehittämään. Mutta sitten kun tämän päätöksen on tehnyt ja on alkanut sitä yritystoimintaa tekemään, niin aika pian voi tulla sellainen tilanne, että yksin ei enää kerkiäkään niitä töitä tehdä. Ja siihen pitää silloin saada työntekijä. Miksi se yksin yrittäjä sitten hyvin kitsaasti ottaa sen työntekijän siihen? Miksi se on niin vaikeaa? No sen takia,
että nyt kun otetaan työntekijä siihen, niin tarvii alkaa pelkäämään sitä, että entä jos tästä yhteistyöstä ei tulekaan hyvää, entä jos niitä töitä ei olekaan niin paljon, että siitä riittäisi 2 ihmiselle töitä. Mitä sitten, jos minä en tarvikaan enää sitä työntekijää, niin siitä työntekijästä, nyt minä sanon tämmöisen sanan, joka ei niin tarvitse tarkoittaa sitä ajatusta siinä, niin siitä työntekijästä sen yrittäjän on hankala päästä irti. Koska on kaikenlaisia irtisanomisjuttuja ja pitää olla syitä, että miksi irtisanotaan ja niin edelleen. Tätä ensimmäisen työntekijän palkkaamisen kynnystä pitää yhteiskunnassa pystyä madaltamaan. Ja me voidaan madaltaa sitä sillä, että tehdään semmoinen laki, että sen ensimmäisen työntekijän työsuhde, niin siinä voi olla vuoden koeaika. Eli vuoden voi siinä rauhassa tunnustella, että miten tämä nyt sujuu tämä juttu, että kun tähän on tullut minun lisäksi 1 työntekijä. Pienille yrityksille pitää olla eri pelisäännöt kuin isoille yrityksille. Nyt käsitellään isoja yrityksiä ihan samalla tavalla kuin pieniä yrityksiä. Ei se ole hyvä juttu. Pitää olla omat jutut. No minä en puhu tässä yrittäjyydestä enempää. Mä haluaisin sitä puhua paljon enemmän ja se innostaa minua se aihe tosi paljon, mutta nyt tarvitaan eduskuntaa yrittäjiä. Sen takia, että vain yrittäjät voivat tietää, mitä on ottaa henkisen, sosiaalisen ja taloudellisen riskin. Mitä tarkoittaa, kun otetaan henkinen, sosiaalinen ja taloudellinen riski? Sitähän se yrittäjyys on. Ja sitä riskiä ei ole helppo ymmärtää, jos ei itse ole yrittäjä. No miksi sitä pitäisi ymmärtää? Sen takia, että me voitaisiin tehdä eduskunnassa sellaisia päätöksiä tässä yhteiskunnassa, että yrittäjyyttä saataisiin nousuun ja sitä kautta Suomi saataisiin nousuun. Eli yrittäjyyden kautta Suomi nousee. Yhteiskunnan tehtävä on luoda sellaiset pelisäännöt ja sellainen ympäristö, että yritykset pääsevät siinä täysillä elämään ja kasvamaan. Se on yhteiskunnan tehtävä ja sitä tehtävää minä haluaisin päästä tekemään ja toteuttamaan ja suunnittelemaan ja panemaan toimeksi. Nyt puhutaan paljon, niin oikeasti pitäisi pystyä käärimään hihat ja alkaa tekemään töitä. Toinen syy, miksi yrittäjiä tarvitaan nyt eduskuntaan, on se, että yrittäjät uskaltaa tehdä rohkeita päätöksiä. Te olette huomannut, kun te olette seuranneet tätä yhteiskuntaa ja nykyhallituksenkin toimintaa. Siellä oli 6 puoluetta. On äärimmäisen vaikea tehdä 6 puolueen kanssa yksimielisiä päätöksiä. Se on todella vaikeaa. Sen konsensuksen toteuttaminen silloin on todella vaikeaa. Mutta olemme me kuulleet sitä, että päättämättömyys on sitten tämän kaiken seurauksena ja nyt tarvitaan päätöksiä. Tarvitaan ihmisiä, jotka uskaltaa niitä päätöksiä tehdä. Ei hullun rohkeasti, mutta rohkeasti. Ja sen takia me tarvitaan yrittäjiä. Viimeisenä puhun kestävistä arvoista. Ja pian tarkoituksella siinä tauon. Sen takia, että nyt puhutaan ihan kaikista tärkeimmistä asioista. Ja sen takia tärkeimmistä asioista, että me kaikki tiedetään se, että kun talo rakennetaan, niin se perusta pitää olla vahva. Ei auta tehdä, vaikka olisi kuinka lujaa talo, niin ei sitä auta tehdä, jos on huono perusta. Ja nyt nämä kestävät arvot, joita olen pitänyt tässä kampanjassa esillä, koti, uskonto ja isänmaa, ne ovat niitä lujia perustuskiviä, mihin tämä yhteiskunta pitää rakentaa. Minulta on kysytty, että miten sinä, Sami, näitä asioita voit edistää kokoomuksessa. Niin mä oon vastannut, että hyvin. Kokoomuksessa on paljon päättäjiä, paljon vaikuttajia, paljon mukana olevia ihmisiä, joiden nämä arvot on niitä keskeisiä arvoja. Tässä yhteiskunnassa on, niin kuin sanoin, niin huolestuttavana piirteenä se, että näitä arvoja kyseenalaistetaan. Koti, perhe, se luonnollinen perhe, jossa on isä ja äiti ja lapsia. Meillä on monenlaisia perheitä, on yksinhuoltajaperheitä, lapsettomia perheitä ja niin edelleen. Kaikki perheet ovat arvokkaita perheitä. Mutta kun me puhutaan sellaisesta yhteiskunnan perussolusta, niin siinä on mies ja nainen ja lapsia.
Ja tästä pitää pystyä rakentavalla tavalla, mutta rohkeasti ja avoimesti puhumaan, että se perhe ei voi olla, joka varaa lasketaan, niin ei voi olla niin, että siellä on 2 äitiä ja lapsia tai 2 isää ja lapsia. Tätä yhteiskunnan perussolua pitää pystyä yhteiskunnan kaikella tavalla varjelemaan ja vahvistamaan ja luomaan siihen sellainen ympäristö, että se perhe voi hyvin. Se on sen takia tärkeää, että jos perheet voivat hyvin, jos lapset ja nuoret ja perheet voivat hyvin, totta kai kaikki ihmiset, kun voivat hyvin, niin tämä yhteiskuntakin voi hyvin. Ja vastaavasti, jos perheessä voidaan huonosti, niin yhteiskuntakin voi huonosti. Sen takia tämän perussolun vahvistaminen on ihan niitä keskeisiä asioita. Koti, uskonto ja isänmaa. On jollakin tavalla surullista se, että me käytiin pitkään keskustelua yhteiskunnassa siitä, että voidaanko kouluissa laulaa suvivirttä. Se on surullista. Mutta me eletään semmoisessa yhteiskunnassa. Meillä pitää pystyä näitä kristillisiä perusarvoja pitämään ja vaalimaan tässä yhteiskunnassa entistä paremmin. Isänmaa on meille tärkeä asia. Siitä on aika kauan, kun tämä isänmaa on uhattuna. Silloin meidän isoisämme ovat taistelleet tämän isänmaan puolesta. Se tuntuu meistä kaukaiselta asialta, mutta ei sitä loppujen lopuksi niin kovin montaa 10 vuotta ole aikaa, kun vihollinen uhkasi tätä isänmaata ja meidän esi-isämme puolustivat tätä hengellään tätä isänmaata. Sille täytyy antaa arvo tänäkin päivänä. Meidän pitää pystyä huolehtimaan meidän isänmaan puolustuksesta. On tarpeen selvittää kaikki sellaiset vaihtoehdot, millä me taataan tämän isänmaan turvallisuus tulevaisuudessa. Siksi meidän ei pidä kavahtaa sitä, että puhutaan puolustusyhteistyöstä, puhutaan yhteistyöstä vahvempien kanssa. Meidän ei pidä kavahtaa sitä. Meidän pitää käydä sitä luonnollista avointa keskustelua. Tärkeä asia se, että me pystytään huolehtimaan tämän isänmaan turvallisuudesta. Minä lopetan tämän oman puheenvuoroni tähän. Totean sen, että tässä on reilu 3 viikkoa aikaa. Minusta se tuntuu, että sitä on liian vähän. Vaikka takana on pitkä kampanja, valtava määrä erilaista ponnistusta, niin nyt on semmoinen tunne, että loppuuko aika kesken. On semmoinen tunne, että pitää olla kentällä ahkerasti. Minä olen siellä hirveän mielelläni. Toivottavasti pystyn viestimään teille, että mä olen äärimmäisen motivoitunut ja innostunut tästä hankkeesta. Ja se johtuu siitä, että tässä on niin hieno väki mukana viemässä tätä eteenpäin. Minä tarvin teidän apua. Jos koette nämä asiat tärkeäksi, mitä tässä on viety esillä, näin suppeasti käsiteltynä, jos koette nämä tärkeäksi, niin lähtekää mukaan tähän. Lähtekää mukaan tekemään työtä. Ei sinä tehdä työtä Sami eteen, vaan sinä tehdään työtä näiden asioiden, tärkeiden asioiden ja arvojen eteen. Meitä tarvitaan kaikkia nyt tähän työhön. Tämä on mahdollista. Tämä on kääntymässä mahdottomasta mahdolliseksi. Meidän on mahdollista viedä tämä hanke maaliin ja minä tässä yhteydessä jo lämpimästi toivotan teidät tervetulleeksi silloin 19. päivä. Me pidetään isot vaalivalvojat. On pakko pitää isot, koska tässä on niin paljon porukkaa mukana. Me pidetään isot vaalivalvojat ja sitten kaikki olette sinne lämpimästi tervetulleet. Paikka ilmoitetaan myöhemmin. Tervetuloa uudetkin ihmiset mukaan paremman arjen kampanjaan.